No niin, menemme tästä sitten nyt vasemmalle, kun kerran suoraan niin ei pääse. Niin, se talo, joka on nyt etuoikealla, se on musiikkiakatemian rakennus. Ja se on tota noin, paljon heikommalla matkassa nyt, kun se on tuolla puolella. Mikäs tuo palatsi oli? Kaikossa toisella tuolla jokea? Se ei ole mikä palatsi. Mikä se on? Niin, edessämme on se vanha sähkölaitos. Ja te näette edessämme valkoisia ristejä. Tämä on 3 ristiä, mutta nyt 2 on näkyy. Se on kukkula, siellä on 3 ristiä. Ja nyt näette sitä ylälinnaa, Gediminas-tornia lippu ylhäällä. On sitten kunnostettu uudempi. Katsoko nyt vasemmalle, että näette siellä taas veistoksia. Pyhä Kasimir on siellä oikealla. Kruunu on siellä jalkajuurella. Keskellä on Elisabeth ja sitten on Sigismund. Vaikka oli sitten konserttisalina ja taidegalleria neuvostovallan aikana. Se on nyt taas toiminnassa. Neuvostovallan aikana ja veistokset katolta otettiin. Lähemmäksi vaan, lähemmäksi vaan. No niin, tämä rakennus, joka on edessämme. Kuka sanoo, mikä rakennus on? Joku ratsuha siellä on. Tämä rakennus edessämme. No joo, se on joku. Presidentinlinna. Sen halusin teille näyttää ja kai siitä syystä, että kaikki rakennukset ympärille on niin kauniiksi tehty. Täällä oli sitten hyvin tehokas kaupunginjohtaja ja viimeisten vuosien aikana täällä on valtavasti tehty kysymistöitä. Tämä rakennus muuten ei ole presidentinlinnassa tietysti rakennettu. No, nyt on täällä. Niin, tämä rakennus on nyt sellainen, että täällä on asunut. Kirkko on nyt taas
se maksaa. Se on Johannes kirkko, yliopiston kirkko. Kirkko oli täällä jo ennen kuin yliopistoon rakennetaan, että tuli sitten yliopiston kirkko. Mutta rakennus, te näette, se ei ole niin vanha. Sitten yliopiston kirkon Skelotapolisi on kaikkein korkein rakennus vanhassa kaupungissa. Ja tuolla näkyy sitten tähtitorni. Joo. Nyt katsokaa sinne päin. Neuvostorakennuksesta galleria tuossa kerroksessa myöskin, mutta ilmasta on vähän toisenlaista sitten suljettu, mutta siinä galleria on sitten nyt alakerrassa. Ja siellä on laattoja. Siis muistolaatio, ne kertovat tämän yliopiston professoreista ja kasvateista. Mutta sitten siellä museo. Luentosali. No kato vaan ryökää meitä. Sinne päin. Näette, miltä näyttäisi tämä katu. Jos joku haluaa jotain, ehkä ostaa ja myydä Suomen rahalla tai dollarilla täällä oikealla. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.